Moi, olen Venla Hohtari ja tulen Lietun puhdistuskuuriin. Eli kurssi on seminaari ja kaikki muita täällä on meidän 12 henkilöitä joka maasta tullut. Meidän on 14 päivää puhdistuskuuri, eli 2 päivää on se raakaruoka, sen jälkeen 7 päivää me ilman vettä, ilman ruokaa aloitamme paasto. Joka päivä meidän on joogaa, joka päivä meidän on joku historia lukemista, elokuvista ja kaikki muita on täällä niin paljon tekemistä. Se puhdistus, mitä minä aloitan 7 päivää, minä voin sanoa, että oli niin helppo minulle. Koska minä olen itse asiassa 17 vuotta vegaruoka ja 1,5 vuotta olen raakaruoka syömässä. Ja mulla oli niin helppo 7 päivää ilman ruokaa, ilman vettä seiso täällä. Minä olin juoksemassa joka päivä noin 7 kilometriä. Sitten teen jooga. Nukun tosi hyvin. 10 aloitan nukkumaan ja 7:30 herään. Sen jälkeen me aloitamme jooga ja kaikki muita tekee urheilua juttua. Ja sitten mitäs voi vielä sanoa, minä tykkäisin täällä niin paljon. 17 päivä puhdistus, se antaa niin paljon voimia, paljon energiaa. Se minun iho on niin tullut niin paljon parempi näköinen, ei ole fiiniä, ei ole mitään näkyä. Ja mitä muuta voi sanoa, että minä voin sanoa, että jos minä aloitan 7 päivää tällä hetkellä ja minä pystyn 7 päivää ilman vettä, ilman ruokaa täällä. Ja minä haluaisin kokeilla vielä 14 päivää. Ja kerran vuodessa minä teen sen paaston, sama 7 päivää tai 14 päivää, jos minulla onnistuu, mutta vielä en tiedä, katsotaan, että Intiassa meidän on programma myös, on 1 päivä syömä, 2 päivää nälkä, 2 päivää syömä ja sen jälkeen menee eteenpäin, eli 45 päivää menee. Sitten minä voin sanoa, että kun minä tulen nyt Suomeen, aloitan kerran viikossa 1 päivä, nälkäpäivä voi sanoa, puhdistuspäivä. Eli ei vettä, ei ruokaa. Että minun keho kokonaan puhdistus tullut. Ja minä voin sanoa, että jos minä kestän tämä 7 päivää ilman vettä, ilman ruokaa, tervetuloa meille, sama. Että kokeilla. Se ei ole mitään vaarallista, ei ole kukaan kuollut. Meidän on 14 henkilöä täällä tullut joka maasta, Ruotsi, Englanti, Venäjä, Ukraina, vaikka mistä me tulemme. Kaikki tuntuu niin hyvin, että kaikilla on tullut voimia, kaikilla on tullut hyvin kehorakenta ja kaikki muita. Ja minä sanoin teille, että tervetuloa.